Bunkka tarkoittaa mulle kovana korisjätkänä ja esiintyjänä sitä energiaa, minkä yleisö antaa takaisin silloin, kun ne kädet menee ja jengi lähtee mukaan. Tulee hyvä fiilis lavalla, haetaan porukka mukaan sieltä, se on Bunkka. Siis Bunkka. Noro myös, että sä Bunkka, että sä vähän niinku pommi. Mulla on sama, eli pommi. Bunkka. Obviously my Bunkka is Ferrari. Ehkä mulla tulee mieleen siitä New Yorkin tanssikoulua sellaiset oikein hikiset tanssitunnit, missä jo rataan täysillä. Mun Bunkka on se, koska mä olen rumpali, niin mun Bunkka on se, kun läräyttää kumun 20-tuumaisen basson ja sitten sen jälkeen Superwood Hoops rimseillä koutatun virveli iskun. Bunkka. Se on minun Bunkka. Mulla tulee mieleen sanasta Bunkka, Robinin uusi sinkku.